Hola! Saudações de Angola. Tervehdin tässä teitä portugaliksi. Minä olen Teija Lievonen ja mä oon Suomen lähetysseuran työntekijä. Mä asun Angolassa, eteläisessä Afrikassa. Ja minä oon lähetystyöntekijä. Tarkemmin sanottuna tehtävänimikkeeni on asiantuntija, lapset ja nuoret. Mä oon koulutukseltani käsityö- ja uskonnonopettaja ja työkokemus mulla on nuorisotyöstä pääasiassa. Mä oon kotoisin Pohjois-Savosta, Rautavaaralta, mutta mä asun tällä hetkellä täällä Angolassa ja jo vuodesta 2018 vuoden lopulta asti tai siitä alkaen olen asunut Angolassa ja sitten jo yli vuosi ennen sitä aloitin Suomen lähetysseurassa, olin kielikoulussa ja muissa maissa ennen kuin päädyin tänne Angolaan. Mä oon siis lähetystyöntekijä, mutta mitä lähetystyö tarkoittaa? Lähetystyö on Jeesuksen kehotuksen ja esimerkin seuraamista. Se on Jumalan rakkaudesta todistamista ja Jeesuksen sovitustyöstä, armon sanomasta kertomista kaikkialla maailmassa sanoin ja teoin. Kertomalla Jeesuksesta lempeästi ja kunnioittavasti, opettamalla, kastamalla, kulkemalla rinnalla, auttamalla apua tarvitsevia, elämällä Jeesuksen esimerkin mukaan, toimimalla hyvän puolesta, tekemällä töitä oikeudenmukaisemman maailman puolesta ja niin edelleen. Ja jokainen kristitty on kutsuttu tähän tehtävään. Lähetystyö on Jumalan työtä, johon me osallistumme lahjoillamme, erilaisissa tehtävissä ja eri tavoin. Lähetystyö on koko kirkon tehtävä. Käytännössä lähetystyö voi tarkoittaa eri asioita eri ihmisille. Minun kohdallani lähetystyö tarkoittaa sitä, että saan olla mukana ja saan jakaa osaamisestani lapsi- ja nuorisotyössä tässä maailmanlaajassa kirkossa ja muiden ihmisten hyödyksi ja iloksi. Minun tehtävä on kristillisen kasvatuksen, lasten ja nuorten näkökulman esiin nostamista, esillä pitämistä ja kehittämistä. Kirkon vapaaehtoisten pyhäkouluopettajien kouluttamista ja innostamista tehtävässä. Kirkon lapsityön ja nuorisotyön johtajien tukemista eri tavoin heidän tehtävissään. Ja mä työskentelen täällä Angolan evankelis-luterilaisen kirkon työyhteydessä. Tälläkin hetkellä me ollaan täällä Lubangossa, tai kuvaan tätä videota Lubangossa kirkon toimistossa. Tänne kantautuu äänet tuolta läheiseltä isohkolta tieltä, kun autoja menee ohi ja lintuja lentelee myös. En tiedä mitä kuuluu sinne videolle asti, mutta joo, mä työskentelen täällä Angolan evankelis-luterilaisessa kirkossa. Mutta Angolasta käsin myös laajemmin osallistun ja teen töitä eteläisen Afrikan luterilaisten kirkkojen lapsi- ja nuorisotyön parissa. Kuljen rinnalla, innostan ja autan missä voin. Tätä on siis lähetystyö minun kohdallani, mutta joku toinen voi olla puolestaan ihan erilaisissa tehtävissä. Voi olla koulussa, lääkärinä, taiteilijana, muusikkona, kielenkääntäjänä, ilmastonmuutoksen tai maatalouden tai ruokaturvan asiantuntijana tai vaikkapa talouden asiantuntijana, pappina tai melkein minä vaan. Yleensä lähetystyöntekijät toimivat omissa ammateissaan ja siitä omasta asiantuntemuksestaan käsin. Mutta sen lisäksi, että on ihmisiä, lähetettyjä ihmisiä eri puolilla maailmaa, niin lähetystyötä voi tehdä ja siinä voi olla mukana
vaikka omassa kodissa pysyen, omasta kotoa käsin. Lähetystyön puolesta kuka tahansa voi rukoilla, voi lahjoittaa rahaa tähän työhön, voi tehdä vaikka erilaisia töitä lähetystyön hyväksi ja niin edelleen. Tehtävää riittää kaikille ja kaikenlaisille lahjoille. Ja kaikki me tosiaan ollaan kutsuttu mukaan tähän työhön. Jumalan rakkaus siis liikuttaa meitä ja saa meitä toimimaan hyvän puolesta. Angola. Sitten haluan kertoa teille vähän Angolasta, nykyisestä asuinmaastani. Angola on maa Afrikassa, eteläisellä pallonpuoliskolla. Suomesta käsin, jos maapallolla tai karttapallolla menee aika lailla suoraan, vaan siirtyy etelään ja etelään päin, niin siellä päiväntasaajan eteläpuolella Angola sitten löytyy Afrikasta. Aikaeroa Suomeen on vain tunti tai 2 tuntia, mikä on aika mukava, pieni aikaero. Angola on väkirikas maa. Ihan tarkkaa väestölukua me ei tiedetä, mutta arviolta täällä on 30-36 miljoonaa asukasta. Myös pinta-alaa on yli 3,5 kertaa enemmän kuin Suomen pinta-ala. Tänne siis kyllä mahtuu ihmisiä, vaikkakin suurin osa väestöstä ahtautuu kaupunkeihin. Mutta tällaiselle suurelle pinta-alalle mahtuu myös monenlaista luontoa, aavikosta savanneihin ja sademetsiin. Angola on Portugalin entinen siirtomaa ja täällä virallinen kieli on portugali yhä edelleen, ainoa virallinen kieli. Ja se on myöskin minun työskentelykieli täällä Angolassa. Angolassa kyllä puhutaan useita kymmeniä paikallisia kieliä, mutta ne ei ole virallisia kieliä tai virallisen kielen asemassa. Esimerkiksi kouluissa ja toimistoasiat ja kaikki viralliset asiat, niin ne hoituu pääasiassa portugaliksi. Ja etnisiä ryhmiä täällä on 93. Angolassa on kristittyjä paljon. Etenkin roomalaiskatolinen kirkko on täällä vallitseva suuri kirkko, mutta on myös monia muita kristillisiä ja kristillispohjaisia kirkkokuntia. Usko saa täällä yleensä näkyä ja se on hyvin luonteva osa ihmisten arkea ja ajattelua ja maailmankuvaa. Angolassa täällä on myös perinteisten afrikkalaisten uskontojen seuraajia ja vähän joitain muitakin uskontoja, esimerkiksi islamia, mutta kristinusko on suuri. Minä työskentelen Angolan evankelis-luterilaisessa kirkossa, joka väkilukuun suhteutettuna on verrattain pieni kirkko. Jäseniä on noin 60-90 000. Minulla on etuoikeutettu olo ja olen onnellinen ja siunattu siitä, että saan elää tätä arkea, joka täällä Angolassa joskus on vähän seikkailua. Lähetystyössä on tärkeää dialogisuus. Lähetystyötä tehdään paikallisten yhteisöjen ja kirkkojen kautta ja työ yhdessä heidän kanssaan on vastavuoroista ja tasa-arvoista. Angolalaisten ja muiden kumppaneiden kanssa yhdessä tekeminen ja toinen toisilta oppiminen onkin mulle itselleni tämän työn ilo. Ja etenkin aktiivisten nuorten ja nuorten aikuisten kanssa on innostavaa ja rohkaisevaa työskennellä, vaikka kirkon ja yhteiskunnankin haasteet on moninaiset. Meillä on paljon opittavaa kirkoilta ympäri maailmaa. On myös hienoa, että meillä on monenlaista erilaista yhteydenpitoa Suomen kristittyjen ja seurakuntien kanssa. Näin me saamme elää tässä yhteisessä maailmassa ja osallistua tähän
yhteiseen työhön, lähetystyöhön. Kiitos siitä, että te olette kans mukana tässä työssä. Kiitos rukouksista ja kaikesta tuestanne. Ja haluan toivottaa teille näin angolalaisittain, että Deus abençoe, Jumalan siunausta.